Opiskelette siis medianomiksi, niin kertokaa, että mitä medianomi tekee. No, medianomitutkintohan siis on tämmöinen, tai ainakin täällä Pohjois-Karjalassa Karelian ammattikorkeakoulussa, niin on tämmöinen moniosaaja, eli osaa median kaikki haltuun, tai kaikki osa-alueet, eli tehdään videokuvaa, tehdään valokuvaa, tehdään graafista suunnittelua, tehdään ääntä, tehdään podcasteja, tehdään pelituotantoa, tehdään mitä kaikkea voi tehdä. Eli moniosaaja tuolla median moniosaaja, eli pystytään työllistymään vähän mihin hommaan vaan, ja käydään kursseillakin kaikkea läpi animaatiosta aina sinne äänenmaailmaan ja pelituotantoihin ja kaikkeen mahdolliseen. Mihin te olette, mitkä teidän kiinnostuksen kohteet sitten suurimmat on? No, ne vaan vähän vaihdellut, mutta pikkuhiljaa nyt kun kolmanteen vuoteen opiskelen, niin kyllä ne on niin kuin löytänyt sen oman suunnan. Et mä oon video- ja valokuvausta, että se on se, niin kuin se mun juttu, mutta tykkään myös sitten tehdä tuotannollisia juttuja niin kuin taka-alalla myöskin. Mulla on kanssa se videopuoli on vienyt mennessään, ja käsikirjoittamista tykkään todella paljon kanssa, ja sitten tämmöisestä niin kuin sisällön tuottamisesta ja niin kuin sosiaalisen median markkinoinnista, niin niistä on kiinnostunut. No, missä te haluatte olla isona töissä? Mikä on se paikka, missä te olette, missä haluat olla vaikka koulun jälkeen? No, sitä en vielä tiedä, missä haluan olla töissä, mutta ehkä pikkuhiljaa alkaa muodostua se, että mitä voisin tehdä, ja kyllä se niin kuin videoiden parissa ehdottomasti olisi. Eli ehkä niin kuin, jos unelmien ammatista puhuttaisiin, niin se olisi elokuvaleikkaaja. Että se olisi todella niin kuin mielenkiintoista lähteä. Editointi kiinnostaa, okay. Kyllä, mutta en tiedä, jossain mainostoimistotyössäkin kyllä näen itteni, että viihdyn siellä tosi paljon. Ja tykkään siitä, että niin kuin on monipuolista. Että ei vaan ole se, että leikkaa liima, vaan voi olla, että teet sisältöä tuonne ja teet vähän tällaista tuonne. Niin semmoinenkin kiinnostaa sitten. Entäs sitten sun? No, mä näen jotenkin itseni tulevaisuudessa ehkä yrittäjänä. Yksin tai pienemmässä porukassa. Mutta sen, että pääsi tekemään niin kuin laajasti vähän kaikkea. Nimenomaan just videopuolelle, että saa nähdä. Toisaalta kiinnostaa myös saada kokemusta ehkä niin kuin valmistumisen jälkeen ennen yrittäjyyttä tai koko päivästä yrittäjyyttä, niin jostain niin kuin ihan media-alan työpaikasta, jostain firmasta esimerkiksi, mediatalosta tai jostain, mutta saa nähdä. Vaihtoehtoja on onneksi paljon. Niinpä. Saatan tietää yhden pienyrityksen, että mihin voi tulla harjoittelemaan myös sitten. Mitä kaikkea tuohon medianomin opintoihin kuuluu? No, aika lailla kaikki. Eli no, meillä on vähän erilainen toi opintosuunnitelma, mitä ykkösvuodella nykyisin on, mutta siellä on. Se on muuttunut. Se on muuttunut. Siellä on käsikirjoittamista, siellä on valokuvausta, siellä on videokuvausta, siellä on podcast ja äänijutut, äänisuunnittelua, se oli erittäin mielenkiintoista. Sitten oli pelituotantoa, graafista suunnittelua, infografiikkaa, dronen lennättämistä. En edes muista, mitä kaikkea siellä on. Ensimmäisenä vuonna käydään perusteita näistä kaikista, ja sitten tokana vuonna syvennytään ja saa ensimmäiset kerrat sitten valita niitä valinnaisia kursseja, ja sitten sehän muokkaa sitten omaa suuntautumista. Ja sitten kolmantena vuonna tehdään sitten vähän isompia projekteja ja valinnaiset jatkuu. Ja neljäntenä vuotena, kun nelivuotinen koulutus on, niin sinne jää sitten harkat ja opinnäytetyö ja sitten syventävät kurssit. Silleen niin kuin lyhykäisyydessään, että tämä on se meidän paketti. Okei, eli siis harkat käydään vasta niin kuin loppuopinnoissa. Joo, mutta on mahdollista myös käydä ne vaikka kesän aikana ekan vuoden jälkeen. Et ne on aika joustavat, mutta niille on varattu aika ihan niin kuin neljäntenä vuoteen. Meillä on ollut vähän aikaisemmilla vuosina ongelmana se, että kun ne on ollut keskellä opintoja, niin sitten harkkapaikasta yleensä töitä löytyy. Niin se opinnäytetyö esimerkiksi jää sitten tekemättä. Okei, ja eli porukka niin kuin menee töihin. Niin, että ei valmistuta sitten ollenkaan, niin on päätetty tälleen, että pidetään se vasta neljäntenä vuotena, kun ollaan niin sanottuja valmiina lähtemään. Okei, niin voi lähteä sitten suoraan sinne töihin. Joo, haudutetaan kunnolla. Kyllä. Aivan. No, miten te olette päässyt verkostoitumaan työelämän toimijoiden kanssa tässä vaiheessa opintoja? Kuitenkin teillä on loppuopinnot jo meneen. No, itse ainakin mä oon ollut vähän joka jutussa mukana ja halunnut olla tosi monessa jutussa mukana nimenomaan just niin kuin myös koulun jälkeisissä tapahtumissa, aktiviteeteissa. Siinä ollaan molemmat opiskelijalähettiläitä, eli hoidetaan Karelian markkinointia ja somejuttuja myös. Niin sitä kautta on tutustunut ihmisiin ja sitten näiden kurssien, työelämäkurssien avulla on tutustunut taas sitten erilaisiin niin kuin yrityksiin ja
näin poispäin. Se on ollut sellainen, niin kuin, että saanut jalkaa oven väliin ja näiden opintojen ja oheistoiminnan kautta. Onko media-ala työllistävä ala nyt ja tulevaisuudessa? No ainahan se tietysti on, tai niin kuin media-alallakin on välillä, että on vaikea saada töitä tietysti, mutta sitten taas ainakin itse ajattelen sillä tavalla, että jos on hyvä siinä mitä tekee ja on intohimoa siinä mitä tekee, niin se työpaikka kyllä löytyy ja sen voi itse tehdä sen työpaikan itselleen. Eli media-ala kuitenkin kasvaa koko ajan ja tulee koko ajan kehittyy ja koko ajan tulee erilaisia työpaikkoja, mitä ei vaikka 5 vuotta sitten ollut ollenkaan. Mm-hmm. Niin on niin kuin mahdollista työllistyä ja itsekin työllistää itsensä sitten, jos on tarpeeksi hyvä ja intohimoinen niihin hommiin. Eli ei, en ole niin kuin huolissani kuitenkaan vielä. Niin.